Joo, seuraavan kymmensen. Vuosi sitten melko tarkalleen 14. päivä heinäkuuta meillä oli kokoontunut tähän pihaan noin 1000 henkilöä ja näyttää siltä, että nytkin on hyvin suuri joukko meitä koolla. Tämän saarijuhlan tarkoituksena on tehdä Manamansalon saarta tunnetuksi ja kehittää suhteita saarelaisten ja saarella käyvien turistien sekä loma-asukkaiden kesken entistäkin paremmaksi. Näyttää siltä, että saarelaiset ovat hyväksyneet tämän turismin, joka saarelle suuntautuu. Käyhän täällä vuosittain useita kymmeniä tuhansia turisteja. Ja kun turismi on ohjattu määrätyille alueille, niin saaren elinkeinot eivät ole tästä kärsineet. Päinvastoin tämä on vilkastuttanut saaren elämää hyvin huomattavasti. Tänä päivänä tällä saarenjuhlapaikalla on tarjolla Manamasalossa tuotettuja tuotteita. Täällä on tarjottavana tässä sinivalkoisessa teltassa virvokejuomia. Ja täällä ei jano eikä nälkä pääse ketään yllättämään. Äänäri liikkuu täällä. Kauan maailmaa, kuinka paljon ja kuitenkin niin on huudellaan. Hei Karjalasta, hei minä lous. Hirvet pokaa, muuta haukkaa, pokassa asui. Ja siellä kanssa hiilaleiden saavoi. Mut hiilessä hiilaleiden jätkä luoma kulta. Ei laittaa, että sinun kulta. Orkesterissa kitaraa ja bassoa Hannu Mustonen. Panuria soittaa Osmo Mustonen. Rumpuja päristelee Asko Mustonen. Tämmönen veljesorkesteri. Sieltä niin, kyllä ne lähtee. Ja nyt Matti, saat sinä sanoa jonkun sanan tähän väliin. Minun on pakko antaa Matille puheenvuoro, se sitten tuolla lavan takana pistää minut tiukille, jos se ei saa nyt mitään sanoa. Joo, hyvää päivää minun omasta puolestani myöskin. Me tuon Paavon kanssa ollaan täällä salolaisia sillä tavalla, että Paavo on paikallisia asukkaita ja minä olen näitä mökkiläisiä. Olen kyllä joskus lapsena asunut täällä ihan vakituisesti. Hyvää saarijuhlaväki. Olen saanut mieluisan tehtävän tuoda vallankunnan tervehdyksen tähän leppoisassa kesäsäässä pidettävään Manamansalon saarijuhlaan. Aikaisemmin rantamaat ja saaristot olivat hyvin haluttuja asuinpaikkoja. Ne olivat liikenteellisesti erinomaisen hyviä, koska liikenne kulki hyvin paljon vesiteitä pitkin niin kesällä kuin myöskin
talvella. Ja antavana että myöskin kalastusta harrastajille, joten Oulujärven tila on myös matkailua ajatellen erinomaisen tärkeä asia. Uusia mahdollisia työpaikkoja, jos arvioidaan, niin niitä voisi löytää palveluja matkailun alueelta ehkä. Ja en tiedä, on ehkä vaikeaa sitten kovin paljon muuta aiheuttaa laavastakin suutarointia koulujen osalta. Joudutaan miettimään, voidaanko kaikkia kyläkouluja säilyttää, mutta Anamansalon osalta näkisin, että tätä huolta ei ole, mikäli yksi perusedellytys täyttyy, ja se perusedellytys on se, että on lapsia. Koulua ei voi olla, jos ei ole oppilaita. Täältä on nimittäin hyvin palveluihin liittyvä asia, kun kaatopaikka tulee säilymään täällä saarella, koska täältä on Muurinpohjalehto paikalla on harvauskirja. Täällä myydään uniset tuotteita jossakin tuotteita.
pikkusen myöhäinen ajankohtaan nähden, mutta laulu on niin kaunis. Si taivaan lammen veteen istahtaa. Ilolla soipi nyt salon kannel, kaari kaulan kun ojentuu. Harmonikkatrio Leskelä ja Korolainen, oliko se XY vai RY tai jotain sinne päin, ne esittävät hanurimusiikkia tuossa tuokiossa. Näin pitää olla. Yleisön joukosta, jos on esiintymistarvetta, niin täällä on estraati vapaa.